Moi, tässä on uusi video ja mä näytän vähän meidän paattia. Tuolla on hytin ikkuna. Mutta kattokaa, tää on vähän huollossa nyt. Kattokaa millainen reikä tässä pohjassa. Tai no ei siinä oo enää. Joo, ei siinä oo enää. Siihen on laitettu tällä suoja. Mut siinä oli aika iso reikä. Sitten oliks täälläkin jossain? Ja ei kun niin, sit me korjattiin se. Moottori on nostettu. Sitten tuolla niin on ohjaamo. Sitten tässä on mun paatti. Ja sillä ei mitään enempää.